melkein aina oikeastaan, kun mä juoksen nykyisin, niin se ainakin osittain sivua hyvä serveä tosiaan. Että, ja nykyisin nyt vähintään kerran viikossa sillä lailla, että mä juoksen koko lailla sen ympäri. Ja, mutta että sitten joskus lyhyempiä lenkkiä, että sieltä josta puolikkaan tai rantaa pitkin. Se on niin kuin mukava maisema juosta. Siinä niin kuin, myös niin kuin silmät lepää tavallaan ja saa semmoista nautintoa. Mutta sitten puitteet on hyvät, että hyvä pyörä. Kävelytie ja valaistuja sillä, että siinä on monta hyvää seikkaa. Saa jo pulkkeet ottaa pois, että ei kone enää käy. Joo, lähdetäänpä sinne kahville sitten välillä.
pihvi on ollut ennen taas kisussa. Oli. Joo, kyllä mä tein. Juu, oikein meni. Kyllä mä osasin oikein hakkasin sitä jäätä. Joo, joo, joo. Kyllä se ihan tuota, mitä me tavallaan käydään. Mä tein sitä C:ssä kerrotaan tämä kolmella, niin saadaan 170-40. Eli 10 tuntia nyt joka tapauksessa. Keskiyöstä 10 tuntia. Onko Jasmina kärryillä? Kun Helsingissähän se on perillä 10 taas, eikö vaan? Löytääkö Aleksi sieltä?
pääseekö sisälle? Eli tervetuloa oikein paljon Vestpuolen koulun kevätjuhlaan. Kelihän on aivan mahtava, ei tämän paremmaksi. Tähän aikaan vuodesta varmaan voi keli tulla ja kaikin puoli aurinko paistaa. Tämähän oli vielä vuosi sitten semmoinen kevätjuhla, mitä ei pitänyt ollakaan, mutta nyt se on ja hyvä niin. Ja tulossa on vielä monta kevätjuhlaa, se on nyt tässä ihan varma. Ja Thank you.
Pääse noin päin nyt. Näin. Ei, kun se menee niin näin. No, tälleen pikkulais näin. No, mutta tää on tän mittaan. Kohotetaan suomalaiselle juhannukselle keskikesän juhlalle malleja. Nonni. Kippis ja kulaus. Kippis. Kippis. Kippis Tuomas, kippis. Kipäriksi. Noin, noin. Noin. Sit saa ottaa ihan vähän. Otetaanko vielä uusi hattain? Aluksen arvokkain osa on tuolla sisällä oleva umpipuuta oleva jalopuusisustus. Ja tästä on tullut vain aika lailla sillä lailla niin perheeseen tarttunut niin vanha rouva, että niin jos minä menen tätä myymään, niin vaimo niin puhuu siitä mulle vielä pitkään. Että.
Joo, vetää ylös koko. Kiitos. Jos tulee ilme. Ei kyllä lämmitä hirveästi, mutta tätä on saanut olla tuohon omat. Tätä ei kukaan sovittanut. Taas mä en aika sovittanut. Tuossa oli iso päässä. Apua. Jätämme päällä. Tervetuloa kaikki purjehtijat ja kipparit. Tänään, niin kuin tuo Petri totesi, on 34. kerta täällä Päijänne-kisan merkeissä. Ja näyttää aika hyvältä, kun katselin tätä ympäristöä. Niin, täällähän on huomattavasti. Lähinnä niin kuin, me lähdetään täältä. Täällä on tää kallioluoto, eikö se ole tää se? Siis tossa alueella on lähtölinja. Niin, lähtölinja. Eli tää on se, missä on, tää luoto on yleensä ollut toinen pää. Ja toinen pää on ollut sitten tässä aika lähellä. Se on tässä. Päijänteelle ja suuremman osan tästä matkasta tulilla kippiin Päijänteen vesiä. Aluksi olemme täällä pienellä Jyväsjärvellä ja sen jälkeen kippiin Päijänteellä Väksyn harjulle ja Väksyn kanavalle saakka, jonne saapumme noin 18. 40. Siellä suuntaan. Joku keulanaru heittää irti. Joo. Mä sain kelluveneen. Mä otan veneen, joka uppoo.
Pien vene, mutta isoilla koneilla, että kun ne lähtee, niin... Mutta tämähän on niin hyvin kuin voipi olla. Kaunis päivä ja noita on nyt muutamia noita pilvenhattaroita, mutta eihän ne haittaa. Ei, kun ei sadetta ole laittamassa, ei täällä yhtään semmoista. On onnistunut huomioon. Noniin, chop, chop, chop. Aika nätisti se pysyy. Hei, nyt tapahtuu tyyntymistä. Mä en tiedä yhtään. Noniin. Otat se Eeva sen kulman sieltä. Se on jossain nyt kiinni. Mutta hei, onko nyt sit fiksumpaa mennä Oinessaareen tuolta vasemmalta vai oikealta? Mut toi punainen loisto, niin sehän näkyy silleen niinku ton Oinessaaren vielä niinku sieltä niin, kohdalla niin. Takana. Et sitten tavallaan, että me päästään sit tästä nätisti, niin meidän pitää olla semmoisella alueella, missä ei näy punainen eikä vihreä. Down.
sataa saadaan vähän yli. Kaks puolta. Otaks sä Joona molempii ämpäri vettä? Styyrää Fenderit pilssiin tai jotain. Hei, annetaanko aplodit siniselle hovenerille? Pääskö se? Woohoo! Onko se ensimmäinen, joka on saavuttanut poijun sen jälkeen? Joo, on. Kun me ollaan tullut tätä tässä. Ei kun hei, pääsään se Express tossa. Vaikka se on tuli se tuolta. Kirjana? No sehän tuli, lasketteli tuolta alas. Tuolla on hinaus menossa. Tuolla on niin on siellä. On. Nyt tulee tuulta.
jotain näyttäviä eläimiä osa. Parit menemässä meidän maastossa. Niinku merimetso. Kyllä oli hauska. Ja että meidän keskittyminen voi hermaantua. Kyllähän täällä aika kulkee ja joka päivä on erilainen. Järviä näyttää hyvät ja pahat puolensa ja tänään on se ainakin noin sään suhteen ja paras mahdollinen keli ainakin turistin kannalta, mutta itse tietenkin kaipaa joskus tulta ja myrskyä ja Päijänteen ilme on joka kerta erilainen, että ei näihin maisemiin sinänsä kyllästy, että aina täällä on erinäköistä. Pelkästään tämmöisillä isoilla laivoilla. Tänne voidaan tulla pienemmillä paateilla ja mennä jonnekin rantautua syömään ja nautitaan ja muuta. Eikä sitä mitä tyypillistä ajatella, että on joku spesiaalireissu. Mennään, vedetään vähän uistinta ja saadaan joku kala sieltä ja sitten mennään loksille. Voihan siinä olla muutakin, että mennään ja tehdään hyvät tuuat tuolla erikseen. Nämä aurinkorasvat silleen, että näin mennyt niin siivemmin, se olisi ollut kiva. Tää kilpailu loppui nyt tähän. Mielikko lailla. En osaa sanoa mitään. Jotenkin, että tänä vuonna maaliin ehti 50, 160. Emme keskeyttäneet. Urheasti loppuun asti. Yritimme urheasti loppuun asti purjehtia maalin, mutta aika ei vain riittänyt. Joo. Oh, kiia! Kiiristä vaan! Tästä
siellä suuntaan. Eikä tuosta vähän matkaa ja vasemmalle tuossa parkkipaikalla, niin se vie hotellille. Ehkä mistä teillä on tilanne? Teettekö te meidän Alex Parkkiin? Ei tiedä vielä mitkä.